Herähän kulta. Oi, olenko minä myös koulussa? Kyllä. Minä lähden heittämään sinua 10 minuutin päästä. Mutta mähän voin nyt ajaa kouluun, kun mä oon saanut vihdoin ajokortin. Ai niin. No, hyvästi sitten. Minä lähden töihin. Tulen 7. Okei, kiva. Hei, pysähtykää. Mitä? Missä mun ruokarahat? Mitä sä meinaat? Te aatte mulle viikkorahaa, joten hausin mun rahani. Ei mulla ole enempää rahaa. Mun kaikki rahat meni mun... V-bakseihin. Yritätkö kiusata näitä? En joo. Kuka säkin oot? Mä oon Uni. Ja mut on nimetty Kim Jong-unin perään. Okei. Okay. Haista paska, me lähetään. Hei, kiitos, että pääsit nyt tuolta kiusaajalta. Ei se mitään, mut mitkä teidän nimet on? Mä oon Claire. Joo, mä oon Jeesus 23, ainakin Fortniteissa. Mut IRL, mä oon Shasha. Ketä noi kiusaajat oli? Ne oli paljon blondit, ne on tämän koulun kuumin ryhmä. Kuka se kollie oli? Se oli Riley. Se kuuluu tuohon Blondin blondeihin, se on basically niiden ryhmän johtaja ja tämän koulun. Wow, no shit. Kyllä mä ton tajusin jo. No, mä menen tästä vessaan ittymään. Se on vähän tyhmä, eikö se ookin? Real. Hei, meidän tunti just alkaa, että mennään tänne päin. Hei, mä oikeesti meinannut sitä, mitä mä sanoin. Joo, en mäkään. Mä vaan... Jogettiin around. Okei, mä katson tälle vähän sensitive, että mä otan kaiken tosissani. Joo, ei se mitään. Joo. Tätä anteeksi. Hei, haluatko lähteä mun kanssani koulun ruokalaan tämän tunnin jälkeen? Joo, mutta se tuokaa tulee varmaan näyttää aivan täysin samalla kuin tää luokka. No jää. No joo. No mutta mennäänpä ruokalaan. Mennään vaan. Ai, mikä sun ongelmas? Ai, sä taas. Se oli vahinko. Mä oon pahoillani. Mikä sun nimi olikaan? Uni. Naurat sun mun nimellä? Ei oo sori, toi on hirveä nimi. Hei, Riley, I'm Joy. Sun ei tarvis olla noin ilkeä, tiesit sä? En. Mä oon mitä mä haluan. Ja se mitä mä en oo, on tuolla vitun pushover. Oi. Mitä tapahtuu? Riley, se vaan alkoi haukkuu mua, kun mä vahingossa vaan osuin siihen. Miksi Riley on oikeesti noin ilkeä? En kyllä tiedä. Se on vaan niinku, se oli aluksi ihan mukava, kun se tuli tänne kouluun, mutta sit se vaan niinku muuttui, kun sit tuli populaar. Hei, mulla on idea. Mikä? Otetaan sen valta. Miten me, koulun pahimmat loserit, mutta ikinä saataisiin valta? Glow up! Okei, tänään mennään papikafeeseen suunnittelemaan tätä. Joo, missä se on? Tiedätkö missä on K-Market? Joo. Niin, se on siitä suoraan. Okei. Litsitäänkö vaan kouluun ja lähdetään sinne? Joo, hyvä idea. Minä vittuun täältä.
Miksi sä olit niin kiltti sille uudelle tyypille? No, ei se oikein tehnyt mitään. Se osui muhun. Ja sä tiedät, että se on rikos. Niin, joo. Oh my god, mitä? Sulla oli niin iso glow up. No jep, sä oot ihan real. Alpha, skibidi. Tämä oli perhe, mutta minä löydän sinut vielä. Yritätkö kiusata näitä? En, ja kuka säkin mukaan oot? Mä oon Uni. Mut nimettiin... Mut eikö se ole joku pommittaja? Ei, hän on mun sänkä. Bitch, get out of my way. That bitch will never get my man. When I'm the one and only blondie here. Platinum blondit vai? Mun mielestä ne on platinum paska. Sä oot kyllä aika nonchalant. Mä ajan tätä sun nytskaa. No worry, I'm a riser. Musta tuntuu, että susta voisi tulla meidän koulun uusi gangsteri. Kiitos, että pehasit meidät. Mikä sun nimi on? Eikö niin sanoit? Mä oon Claire. Ja mä oon vittu. Mikä mun nimi on? En mä tiedä. Yhdistymistä olet. Tulleeskin paskat on tässä mun tiellä, mun häntä ei mahdu tänne. Oot sä vihainen meille? No, te puhuitte mistä paskaa. Et voi todistaa. By rap battle. Join anxiety in rap battle. Join anxiety in rap battle. Musta tätä rap battle ei toimi. Ai! Mitä hittoa? Sä taas. Sä itse seisoit mun tiellä. Eiku anteeksi, nyt mun pitää olla shanky. It's okay. It's okay, right? I'm Joey.